Alkoholi, viina on suomalaiskotien suurin ongelma. Se on ollut jo vuosisatoja. Kun suomalainen ryyppää, niin hän todellakin ryyppää ja hän on yleensä kaatokännissä. Kuinka monen kotona, sinunkin kotonasi, kun olit lapsi, vanhempasi olivat siellä käkinä? Kukkuu, kukkuu, eli jurrissa. Olivatko he hyvä esimerkki sinulle? Eivät he olleet. Miten paljon on alkoholi tapattanut ihmisiä? Kyllä, tupakka tappaa myös. Mutta kuinka usein sinä luet uutisen tupakan takia? Tupakkamies tappoi sen ja sen, kun taas känninen tappoi sen ja sen, jopa oma väkensä. Joo. Et näin. Mutta alkoholi on Suomen valtion lempilapsi. Tupakkaa hintaa se korottaa 3-4 kertaa vuodessa. Kiitos teille. Ei ole vähentänyt tupakointia. Jätetään syömättä joka toinen päivä. Alkoholihintaa lasketaan, ettei kansa kanna sitä tolkolla tölkillä laivassa Virosta, Eestistä, Tallinnasta. Meidän pitää myydä omaa viinaa omalle väelle. Mutta joka tapauksessa kaikki julkisuuden henkilöt, jotka ovat kännipäissään, siellä sun täällä, viinat, pullot, lasit kädessä, te olette vähintään yhtä huonoja esimerkkejä kuin Timo YouTubessa tupakka kädessä. Sanoisin, te olette vielä pahempia. Jotakin pitäisi tehdä. Saada ainakin sivistyneemmäksi tämä alkon tuotteiden viinan litkiminen. Ruokapöydässä etelämaalaiset nauttivat sitä Ranska, Italia, Espanja myötä. Joka päivä viiniä. Eivät he varmaan ole joka päivä kännissä like you, Suomi poika. Ja nyt täytyy valitettavasti sanoa, Suomi tyttö. 2.